jokaisen nousuveden ilo. Onko se joki vai onko se katu? Siellä näkyy meidän ankkuripaikka. Valoa tunnelin päässä. Ehdottoman siistiä. Kato, sieltä tulee mustakorppeja. Eikö mustakondoreita? Kun Suomen linnassa olisi. — 750 metriä tunnelia ilmeisesti, jos ymmärsin oikein. Käytiin katsomassa vielä kerran sisäänkäynnin luona kartta. Ja nyt ollaan mielestämme kartalla. Vielä on ihan tuoretta ilmaa. Niin kauan kun ei tuu Balrog vastaan, niin kaikki hyvin. Joo, tähän me jätetään matka, koska tuolla tulee märkää ja ei oo kumpparit eikä sukelluspullot mukana. Takaisin maan pinnalla. Ei löytynyt Balrogia, löytyi vaan vettä. Tultiin selvästi kahvimaahan. 3. pussi kahvia. Taisi pikkasen tulla vettä, kun oltiin kaupassa. Minä mennä nyt uima-altaaseen. Miljoona kaupungin yössä soudellen. On kyllä vähän eri meinis, kun on tottunut soutamaan Suomen suvessa. Joskus pitää pestä lattialautojen altapuoleltakin. Eli nyt on hyvin vähässä meidän pitkän ajan ruokavarastot, ja joten nyt on hyvä pestä lattialautojen alta. Stuvauskonejalaa varten osa 1. Tässä on 2 kassia. Tässä on 1 kassi. Ostettiin 6 kiloa vehnäjauhoa, 6 kiloa spagettia. Tomaattisäilykkeitä ei löydetty vielä. 6 kiloa riisiä. 6 kiloa riisiä. Ja tämä on kolumbialainen joulupaketti. Ei oikein tiedetä mitä siellä on, mutta ostettiin, kun niitä oli myynnissä. Näiden olisi tarkoitus nyt siirtyä jonnekin tänne. Kuormakamelit osa 1 ja 2. Kaupassa kannattaa käydä sen jälkeen kun pime on laskeutunut, koska ei tarvitse hikoilla helteessä. Saatiin kauppakassit dingiin asti. Tämä oli kauppakierros numero 2. Vielä pitää tehdä kauppakierros numero 3. Näin, paikallinen sukeltaja tuli putsaamaan meiltä veneen pohjan. Ja sinne lähti sukeltajat. Toinen uiden ja toinen kanootilla. Kerrankin ollaan pohjossa, niin nyt on aika uudelleen merkitä ketjun ensimmäiset metrit.
Kuten tässä näkyy, tässä on vihreä merkintä, tässä on keltainen, tässä on punainen ja ekat 15 metriä. Kohti Panamaa! Sinne jää Cartagena. Sokerit pulloihin. Ja kun ei ole rattia, niin käytetään paperia. Sitten pullotus. Jes. Tässä täytyy olla taas joku jokiversio kyllä kuin suklaakastiketta. Olemmeko me Porjovene? Olemme. Kryssikulmilla. Mitä tää tällä on? Cartagena oli komea kokemus. Oli ihan superi. Se on tästä sen niin kuin tavallaan niin kuin vasta tajuaa, että kun taas katselee tätä ihmettä mereltä, että se on ihan oikea suurkaupunki. Mutta nyt kohti Panamaa. Mutta kaikille, menkää Cartagenaan, jos käytte Kolumbiassa. Kyllä, oikein hauska kaupunki. Tuolla maan puolella taas jylisee. Toivottavasti se ei tule tänne. Koira vahdissa. Kuu on vihdoin viimein noussut, niin täällä pimeydessä näkeekin jotain. Mennään aika vauhdilla kohti länttä ja merenkäynti on melko moista ja pieni merivahinkointi uhkasi tässä aikaisemmin vuorolla, kun ei nähnyt horisonttia ollenkaan. Ja tässä parin tunnin sisään pitäisi tuulen suunnan kääntyä melko lailla 180 astetta, että sitten päästään kryssimään. Me ollaan ekaa yötä nyt ulkona ja kokeillaan vaihteen vuoksi tällaiselle 2 yön ylitykselle 4 tunnin vahtivuoroja. Jää vähän vähemmälle yölle, mutta niin se aina ikänä yönä jää. Onko sillä tässä 2 päivässä niin suurimman merkitys? Sitten ajetaan koneella. Ainakin on vielä aika iso, mutta tulee tällä hetkellä semmoinen noin suuri. Mitä se on? 30 sekunnissa. Eli ei kauheasti kysy kuriin. Yöllä tulee paljon paremmin kuin piti ja tulee vähän huonommin kuin piti. Joka tapauksessa tiedettiin, että matkalla Panamaan joutuu jonkun verran koneella ajamaan. Porjehduselämää mille öillä. Herneerokkapäivä eli torstai. Ja mun vahtivuoro justiin alkoi. Henri justiin tiskasi. Aurinko laskee 1,5 tunnin päästä. Ja sitten on taas odotettavissa hyvin pimeää meininkiä, koska kuu nousee vasta 0,5 yön jälkeen. Ja huomisen tavoitteena on päästä heti aamu ani varhaisella tekemään Customs ja Immigration ja raapia siellä ovea ennen kuin ne ehtii edes aamukahvia saada. Ja sitten jatkaa suoraan matkaa Kunajalaan ja aloittaa taas saarielämä. Ja siellä meitä jo odottaakin Plan B, eli meidän norjalaiset kaverit, ja katsotaan mihin päästään. Plan B:llä on joko 56 tai 60 jalkainen vene ja me ollaan 31 jalkaa. Me voidaan olla, me ollaan puolen pienempi. Melkomaista mittarilta on tämä kuu on noussut jo 0,5 tuntia sitten, mutta vielä se ei yhtään näy. Meillä on muutama hassu tähti tuossa suoraan yläpuolella, mutta noin muuten aika pilvistä on tuossa edessä jotain sadekuuroja. Iso ykkösreivissä ja noin puolet Genoasta rullattuna pois. Ihan vaan varmuuden varalta.
Tästä on nyt 22 mailia perille ja sitten oltaisiin Panamassa. Siinä se nyt on. Panama. Tosta kun seuraa niemeä vasemmalle, niin siellä olisi vielä Kolumbia, mutta tässä on nyt Puerto Obaldian valot. Ei ole kauhean iso kylä niin kuin näkyy. Väli-Amerikka. Kyllä, Darienin sademetsät. Ihan komea näky näin aamusta. On aivan fantastika. Joo, tällä kertaa tää ylitys meni jopa ihan aika mukavasti, että vaikka öisin ympärillä välähteli, niin ei saatu yhtään ukkoskuuroa niskaan. Parin kertaa pikkasen ripotteli, mutta muuten säät on ollut hyvät ja loppupeleissä tosiaan päästiin purjehtimaankin paljon enemmän kuin oikeastaan mitä uskalsi täältä tuulettomalta alueelta toivoa. Eli tässä on muutama vähäsen eilen jouduttiin ajamaan koneella ja nyt sitten tää ihan loppupätkä, mutta muuten päästiin ihan rehellisesti purjeilla eteenpäin. Täällä sitten jatketaan tätä rannikkoa pitkin länteen, niin voi olla, että on aika konepainotteista, sen takia me ostettiin vähän lisätankkeja ja lisädisseliä tuolta Kolumbiasta, mutta ja tästä näkee, että osa reissusta oli vähän raffimman puoleista, ei kaapi meinannut pysyä kiinni. Ja on kokeiltu tällaisella teipillä ja tällaisella teipillä useaan kertaan. Vien itseni Väli-Amerikkaan. Eli nyt ollaan matkalla tekemään rajaselvityksiä. Ja tässä on Darien Gap, eli luoksi pääsemme tätä viidakkoa. Jes, eli siihen jätettiin nyt paikalliselle Beachille Isosaari ankkurin kanssa ja nyt mennään katsomaan poliisiasemaa. Rasti numero 2 suoritettu. 3 jos lasketaan kopioiden ottaminen. 4 vielä. Kyllä, eli vielä poliisille ja sitten me ollaan toivon mukaan maassa. Niillä on aamubisnekset menossa. Meillä on pilotit eli Plan B kyydissä, koska ne ajoi täällä ja kerran Karille. Tässä on meidän ankkuripaikka täksi yöksi. Ja siellä on meidän oppaat. Lähdin pienelle tutkimusretkipurjehdukselle taas tarkastelemaan tämän saarirykäilmän maisemia. On tää kyllä eeppistä. Siellä on Lilleö ja Plan B. Ja tässä nyt saadaan nauttia aika lailla autenttisesta menosta. Gunajalan ihanassa saaristossa.
surrounding them. Eli näin navigoidaan Dingyllä täällä riuttojen keskellä. Yhdellä on merikortti ja toisella on satelliittikuvia. Ulkona on pimeä. Tässä ollaan. Ja tämä on pubi. Pero sí son muchos pescados. Sí. Muchos pescados. Sí. Ya se cambia. Guamar. Guamar como general. Tämä on illan loppu paikallisbaarissa. Sitten pitää löytää Dingillä tie kotiin. Näin se mennään kotiin. Uusia projekteja ollaan Ötökkä-alueilla, joten mä nyt kokeilen tällaista kaukohyttysverkkoa. Ja safari-ikkunassa on myös hyttysverkko. No niin, maaseikkailulle kohti Kunakylää. Ja purjehtien tietenkin. Täällä kuuluu purjehtien. Paikallisesti purjehtii omilla kanooteillaan. It's hard work! It is a pig. Sinne jäi Kaledonian kylä taas taakse. Sankarit ratsastuvat ei ollenkaan auringon laskuun, vaan sinne toiseen suuntaan. Kyllä. Odotellaan, että tuossa ihan kohta pitäisi ruveta tuulemaan, että sitten päästään oikeasti kotiinkin. Kyllä, hetki jouduttiin soutamaan, mutta taas mennään. Näin lähdetään harmaaseen aamuun. Plan B edellä ja me perässä. Näitä keltaisia hattujakin päästään käyttämään. Eli tässä näkyy tää ero. Toinen puoli on ihan tällaista koskematonta. Ja sit kun on kylä, niin jokainen 4 senttiä on käytetty. Ja tää on ihan muista fiksu tapa tehdä tää asia, että kylät on tiiviitä ja kaikki loput on sitten niin kuin luonnontilassa tai viihdysmaata. Kumparen laskua. Kyllä. Tuossa tuo Valaan selän näköinen nyppylä tuon niemen takana on saari, mihin ollaan menossa.
up, eli alas. Moottorilla mennään, ei tuule juuri laisinkaan ja tällaisen pilvimassan läpi ei aurinkosähkökään ihan hirveästi, niin akku on vähän tyhjemmän puolella, niin otettiin tämmöinen parin tunnin siirtymä. Meillä on hinausköysi valmiina. Plan B:llä lakkas moottori toimimasta. Täällä ei tuule yhtään. Me pyöritään tässä nyt ympyrää, kunnes sieltä tulee niin kuin okei, 2 minutes. Okay, we do another round. Tästä tulee vaativa heitto. No. Sitten mennään taas valmistautumismoodiin. Ihan kauhea tilanne. Oota, köysi on hyvä. Tulee shokki. Sieltä nyt ainakin tulee mustaa savua moottorihuoneesta. Se on joko hyvä tai huono asia. Ja meillä lähtee kohta kliitti irti. Ei oo nyt. Tässä pitää yrittää koko ajan silleen niin kuin. Hinausköysi aivan liian lyhyt. Sellaista ei ollut. Sellaista meillä ei edes oo. Mutta. Sitten se, että 5 tonnin veneellä pelataan kaiken. Joo, mutta ainakin ostetaan heille aikaa tehdä moottorihommia. Hinausköysi 3 aallon mittaa. Ja Jep. Nyt tulee iso. Eli tonne pitäisi päästä. Sinne on vielä ihan vitu pitkä matka näissä aalloissa. Hei, yritetään dokumentoida tätäkin. Tässä on aina tällainen pieni niin kuin, paniikkivaihe ja sitten tämmönen suoritusvaihe. Nyt ollaan suoritusvaiheessa ja jos veneet ei ole näin epäsuhtaisen kokoisin, tai vähän helpompaa. Siellä Anita on päässyt jo kannelle asti. Ihan pahin on nyt jo ohi, mutta toivotaan, että meillä on täällä. Tää on ihan rikki vääntynyt ja niin kuin, täytyy katsoa mitä sieltä täytyy korjata. Mutta se on parempi kuin se, että noi on riutassa. Kyllä. Tällaiseen paikkaan ollaan tulossa ja minä olen nyt jo tähystämispuuhissa ankkuripaikkaa varten. Tuolla perässä on edelleen kiinni Plan B. Nyt voi vähän naurattaa. Mutta kaikkea sitä kun maailman merille lähtee. Sitten ruvetaan molemmat ankkuroimaan. Kaunis paikka kyllä. Se oli ehkä vähän tarpeettoman jännittävää. Joo. Mutta siis fakta on se, että ilman tuota hinausta ne ei olisi voinut ankkuroida niissä olosuhteissa. Ei siis niinku. Ei millään. Siis Ne olisi joutunut sinne riutalle ja siinä vaiheessa kun 1,5 metristä aallot hakkaa sun venettä riuttaa, niin se on peli poikki. Siihen nähden se, että meillä on yksi klamppi irti kannesta ja vähän takakorissa vääntymää, niin on aika pieni hinta. Mutta olennaisinta on se, että molemmat veneet ovat nyt turvallisesti ankkurissa. Joo. Ja näin ollen kaikki siltä osin hyvin. Nyt mä tarvitsen uimatauon, kylmän oluen ja sit katsotaan, jos pulssi laskee joskus huomenna. Kukaan ei kuollut, aloitetaan siitä. Ja luultavasti molemmilla veneillä pystyy vielä purihtimaan tämän jälkeenkin. Ja näin se jännitys purkautuu kehosta. Saatana! Kohta voisi hypätä vaikka mereen.